Tällä videoluennolla käydään läpi tutkimustiedon hakemista kahdessa verkossa vapaasti olevasta tietokannasta, nimittäin kotimaisesta yhteistietokanta Melindasta ja kansainvälisestä terveystieteiden tietokannasta Medline PubMedista. Näyttöön perustuvaa tietoa voidaan luokitella näytön asteen perusteella hoitosuosituksiin, joita ovat esimerkiksi käypähoitosuositukset ja hoitotyön suositukset. Systemaattisiin katsauksiin, tutkimuksen tutkimuksiin. Näitä löytyy esimerkiksi Cochrane Librarysta, joka on käytettävissä Terveysportin kautta, ja hoitotyön systemaattisia katsauksia sisältävästä Joan Briggs Institute Evidence-Based Practice-tietokannasta. Se vaatii käyttöoikeuden. Terveydenhuollon menetelmien arviointitietoa tuottaa Suomessa Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen alta löytyvä Vinohta-yksikkö ja menetelmien arviointitiedosta on muun muassa Ohtanen tietokanta. Alkuperäistutkimuksia ja asiantuntija-artikkeleita voi systemaattisesti hakea erilaisista tietokannoista ja näitä ovat esimerkiksi kotimainen vapaasti verkossa oleva Melinda-tietokanta, josta voi hakea kattavasti väitöskirjoja, ja kotimaisten tieteellisten lehtien tutkimusartikkeleita löytyy muun muassa Medic-tietokannasta, joka vaatii käyttöoikeuden. Ulkomaisia tutkimusartikkeleita löytyy hyvin kattavasti laajasta terveystieteiden viitetietokanta Medlineista ja hoitotyön osalta Sinal-tietokannasta, joka vaatii käyttöoikeuden. Oppi- ja ammattikirjat ja muu asiantuntijatieto eivät välttämättä ole sitä ensisijaisesti näyttöön perustuvaa tietoa, mutta toki luotettavaa tietoa. Ja tällaista on esimerkiksi hyvis.fi, mielenterveystalo.fi-sivustoilla ja samoin suuri osa Terveysportin ja Terveyskirjaston sisältämästä aineistosta. Edellä mainittu näyttöön perustuvan tiedon jaottelu löytyy Turun ammattikorkeakoulun vapaasti verkossa olevasta julkaisusta näytön jäljiltä tiedon haku näyttöön perustuvassa hoitotyössä. Siirryn nyt Seinäjoen korkeakoulukirjaston verkkosivuille. Näyttöön perustuvan tiedon hakemisessa, samoin kuin kaiken muunkin tiedon hakemisessa, on positiivisena ongelmana tiedon lähteiden ja tiedonhakumahdollisuuksien runsaus ja moninaisuus. Hyvä lähtökohta tiedonhaulle ovat esimerkiksi Seinäjoen korkeakoulukirjaston verkkosivut ja eri alojen tiedonhaun oppaat, jotka esittelevät niin vapaasti verkossa olevia kuin käyttöoikeuksien takana olevia tiedonlähteitä ja niiden hakemiseen tarvittavia tietokantoja. Siirryn nyt yhteen tällaiseen oppaaseen meidän Seinäjoen korkeakoulukirjaston e-kirjastoon, johon on koottu Seinäjoen ammattikorkeakoulun opetusalojen tiedonlähteitä, niin vapaasti verkossa olevia tietokantoja ja muuta aineistoa kuin käyttöoikeudenkin vaativaa. Käyn nyt läpi näyttöön perustuvan tiedon hakua kahdesta vapaasti verkossa olevasta tietokannasta käyttäen helppoja hakutekniikoita. Haen väitöskirjoja kirjastojen yhteisestä tietokannasta Melindasta ja tutkimusartikkeleita suuresta kansainvälisestä terveystieteiden tietokannasta Medlineista käyttäen sen vapaasti verkossa olevaa PubMed-hakuliittymää. Siirryn nyt hakemaan Melinda-tietokantaan. Ennen haun tekemistä mieti omaa aihettasi kuvaavia hakusanoja yksittäisinä sanoja. Mistä konkreettisesta aiheesta tai asiasta tarvitset
ja hae tietoa. Hakulaatikkoon kirjoita esimerkiksi painonhallinta. Yhtä hyvin siihen voisi kirjoittaa ylipaino tai lihavuus. Rajaan haun väitöskirjoihin kirjoittamalla hakulaatikkoon toiseksi sanaksi väitöskirja, koska Melinda-tietokanta sisältää paljon populaaria tietokirjallisuutta, opinnäytteitä ja niin edelleen, ja haluan nyt hakea pelkästään tutkimuksia. Klikkaan Hae ja saan hakutuloksena yhteensä tiedot 48 väitöskirjasta. Hakutuloksista kannattaa heti arvioida julkaisuvuosi. Haen aina mahdollisimman tuoretta tietoa. Yleensä ajantasaisuuden kriteerinä pidetään 10 vuotta, mutta on myös suosituksia rajata aineistoa viimeiseen 5 vuoden aikana ilmestyneisiin. Melindan hakutuloksista näyttää 2 ensimmäistä heti todella mielenkiintoisilta. Klikkaan elektroninen aineisto, väitöskirjan elektroninen aineisto muotoon ja saan selville, että väitöskirja on Jyväskylän yliopiston liikuntatieteellisen tiedekunnan terveyskasvatuksen tuore tutkimus. Linkistä klikkaamalla pääsen Jyväskylän yliopiston julkaisuarkistoon, josta väitöskirja avautuu PDF-muodossa ja voin sen vapaasti lukea, tulostaa, tallentaa myös omaan käyttöön. Siirryn takaisin e-kirjaston kautta Medline PubMed-tietokantaan. Suuri ja kattava terveystieteiden Medline-tietokanta on vapaasti verkossa käytettävissä. Tehokkain tapa hakea siitä on käyttää tietokannan omia hakusanoja, MESH-termejä, jotka löytyvät omana tietokantana. Mieti ennen MESH-hakua oman aiheesi hakusana englanniksi. Kirjoitan hakusanan ylipaino, overweight, MESH-hakuun. Klikkaan Search, hae. Rajaan haun pääasiaksi. Lisään hakusanan tyhjään hakulaatikkoon ja lähden hakemaan toista hakusanaa. Haluan rajata ylipainotutkimukset sellaisiin, joissa on tutkittu motivoivan haastattelun vaikutusta. Lähden etsimään motivoiva haastattelu hakusanaa MESH-terminä. Ja kirjoitan hakulaatikkoon motivational interviewing. Haen. Löydän hakusanan. Rajaan taas sen pääasiaksi ja lisään hakulaatikkoon. Hakulause on nyt valmis. Haen tietokannasta. Search PubMed.
Saan hakutulokseksi yhteensä 44 tutkimusartikkelia tästä aiheesta. Voin rajata viimeiseen 5 vuoteen ja houkuttelevaa on myös rajata sellaisiin tutkimuksiin, jotka ovat suoraan vapaasti verkossa heti Medline-tietokannasta luettavissa. Free File Text. Heti jo ensimmäinen viite näyttää mielenkiintoiselta. Klikkaan sen auki. Saan selville julkaisun nimen, artikkelin nimen, tekijät ja tiivistelmän. Ja Free File Text-linkistä pääsen avaamaan koko tutkimusartikkelin. Ja saan sen myös PDF-muodossa. Ja taas tutkimusartikkeli on luettavissa, tallennettavissa ja tulostettavissa omaan käyttöön vapaasti. Näiden tietokantojen ulkopuolelle jää esimerkiksi kotimaiset tieteellisten lehtien tutkimusartikkelit. Niiden systemaattinen hakeminen vaatii esimerkiksi käyttöoikeuden vaativan MEDIC-tietokannan käyttöä. Seinäjoen korkeakoulukirjasto ja sen toimipisteet ovat avoinna kaikille tietoa tarvitseville. Jos tarvitset ohjausta ja apua tiedonhankintaan, ota yhteyttä. Kirjaston toimipisteissä on mahdollista käyttää myös käyttöoikeuden vaativia tietokantoja ja muita tutkimustiedon e-aineistoja. Yhteystietomme löytyvät Moodle-verkkokoulutuksen ensimmäisestä moduulista. Kiitokset mielenkiinnosta.